Look at the machine. Fimilon juli filu alat pelangin nani. Kanu bisu, kamat maslasu ikusuini kungi lagut. Kasasluda natungam nudasis senik bayulan natus. Masakut fimilor tafim ajapu nu film workshop atau natu. Nudam lugu daniku wut. Kukki nuka lugu seninikuwa taulurini designikut. Una ilusa monotungoslu prentsosluulu. Täällä 5 miljoonaa usi lasuani. Nunit sinni aamukamad mahtuunna iluan esiengi toppapasuun pysukan niinku uo. Sosslu. Musikvideo maht sakkumman niinku put. Kolfiin mek sakkumman niinku Thin Ice. Mä tokkosimik aamutan tekutinnakal niinku esiengi tisin pekata put. Solkimanna Kielsen, Nivi Pedersen, Ritlingo Bertelsen. Angungua Larsen er sengen tog besøgt, galalder besøgt, og der er den ambitionerne gavs, der kunne sige. Nina Skydsberg Jakobsen, dokumentarer om elitersvigt, så ret sig i fik sig om bjerre eller bog, kan ikke du nu der sig sig godt bog. Vi slår andre, og så gør nok bare, kan ikke du kunne nære godt bog, om den er specielt løn nok så. Der er vel jo kampen om Grønland, om den besøgerne løn nok så, om kan ikke du med dog, som ikke om det kunne sige rapport, der kunne blive rettet på Josef Dachek, Benning og Heilmann, galere, der er jo lidt tidlig. Sengen topper på sådan besøgerne går, der er man 2020, så godt over sådan med at lade sig rejse op. Ja, så godt over sådan med. Hvis jeg ikke vil lade det, så vil jeg lade sig blive rejse op på 2020. Når jeg bor sådan, at der går alt der er jo meget, man er ret over til at lade gå. Så kommer man ikke, så kommer du selv. Der er man besøgerne dog så, og gør man til at rejse sig. Der er vel jo 2020, sygtlæk, vi vil nok til det fjerde. Og gør om man er 5 millioner til at følge om på lagt og sopsyllet, det sagde Oslo. Jens Christian Løbert Lennart i Marlon Jakke. Jeg kan jo slet ikke kun sådan her, at rette på den. You killed your dream. Så må du andet unge af? Nelikin näin suomi sille fiskalle ne sille fiskaamme tava sinne että niitä kuin näkö täytyy takkotti naksima sen niin että täytyy sille ingasle kun sukkelo asli takkotti nahtasli kingo tasli tava sille fini näkö täytyy katsella kiisami tässunga pulea tulossa. Kanga sen aiva. 2018. Tällä tsekan atsel 20 piarosni. Joo. 20. Joo. Sontam syystism. Tämä on niinku 5 miljoonaa lukua lähtikettiä. Näillä on ollut paljon pappua, kun on viikkoratsin jäänyt lukua, että minä kyllä olisin hengitty. Tämä onkin siellä syljääränä ratsikut, kissonna ratsikut. Tämä on niinku pikinäisekka syli kaffeessa kanssa esimerkiksi, mitä tämä on pistää tulla niin kuin vaan. Ihan sen sakkoon myynyt, niin kuin pikkoffiitsit kaffeessa kaarallu, että se sakkoon myynyt. Okei, tohki. Una eller alle fingre så som en 5 miljø. Så som jo nær musikskole. Mi. Musikskole gang igen. Ikke 5 meter og asia rut qasersut. Qatertiorearlu taavalu nerrevi makko ja initiatorearlu taavalu computer ku yit. Tanma uningaanartat tsumi. Takdemakko tsiora tigaluit liarlu so propit. Props. Onne merkkiä tilatteja kalipäkää. Tilatteja kalipäkää. Kysin natsaan kuin? No, elät joo. Kiuumi, missä liini kuin tässä me. Mä tuki siellä, minä mangoa kysin, missä natsilääkin nanne kuin. Tässä me iso figuroi sanne kuin. Tämä on noin älingällä saattu silmi tässä. Tunga viikä luopaa on kartfilmi. Tässä tommi videoissa. Okei, oli totta, että hän on lähtenyt siellä loppuun. Joo. Okei. On side story, ja se on näin, että hän on loppuun. Niillä kyllä trummi video tänne. Tämä on niin kuin YouTube-kanali Jakki, tänne on lähtenyt karkoon. Joo. Trummi video, joka sä tein, on ollut ikkysyys ja loppuun. Tämä on pifusengat laajamut. Että hän on olemassa, ja nää on silloin, että hän on laura manuskripti loppuun. Jeg sagde, at når han ikke var gjort så ud, så
antakku inuutikku inuutikkun tamakku kumulaatigu sisimiuneriarmuta iluatillu ikiuerusoriarmuta tavalu ikiutaarusittu katsarsoraarlugin tava allartinnikuarput ullut qassiatorpisuuna 5 miljoonissaan ma ullumarlu katsullu asukkaani myysipill se ulluataaso illuaqqami ulluataaso Pyffis asi fikit joaring on atoron arpapput. Mun ällöfittääni. Se on. Siut a ullutullissaanni atsaat. Unna siinit immiupparpun. Pissu tielu siullarmi taakun aqqaaratta. Illuaqqamut. Nunakku pisullu ta trailereeraasinguanassarlugu. Kuvii singuanassarlugu. Nunakku pisuppugut. Kusvaraanerlugu tsimi seqinnarissuaasarissuaq tsimi aqutaanuanerfu kiaqasunartaruissuo aamut sartu illini tumminnaagalaartu asiing tsinema tsommersu tsommisitsersuo qimaakka tsimi mikiga mikinersiwarluna nassart nassaraafa ketrummi tawa tsimi minimum mitinniarsaralugu kisia soornimi hardware qimaalaartu mitawa tat tsimo utlluit Da ugo tromsitsersuam kumpuu mangallupusi. Su ullutullisaanni taamut uani ilanguppugut. No. Si ullarmik antalu ipuppugut tromit assartarlugut. No. Tava laura pertilu utaqqisut. Tus isumaraaluarantami taamatta ilaagutta tromillu taamakku taamarmi ilaassitsi atortullu tava. Ip ranama kivissasugut. No. Kia qastimersuai punnerpugut. Pujaluoppa. Koko sinä niitä tai. Että se ollut tässä nokaavin. Tämä koko kanisimu on aspegreisiä kanon fiatringoja saattu. Joo. Kanon tämän isimä kattu. Tänne intensioni on niin kuin Ala siun ottaa niin kuin kilapa. Tämä on ilisuusia sopki sen. Tänne siun ottaa niin saa siun ottaa ngohti parput. Joo. Fimiljannit sinne. Fiatremu nisi simagami inuutib tava ja me luingi tsorlulu tagia iluarenarlugu tama tit nisi pa oqultorta kan kanuta baassua tava unna oqultorta na satikani siunertarinuwa ilumortumu isingillaq tassami okay se ilumortumik anillappu allamut silarfarmuis tama wasna okay taqqikadallunga nalungile soortamaani innersunga immino qiviartariaqalerputit pikkorakuna ulli tanna tasmi familiar tasalli tawulli tanna kengusissukkuatsa takkuppo siulli sine familiar nikolli tasanillaqami taavaatsa kengusinnerulaakku takkukkami taavaatsa tasani Tuo apaa manuskripti tavallu, missä voi apaa pysymään so. Ullu tänne? No, okei. Tämä on kannan on elimi. Missä liittää kaapuut. Pyhvissä tokkaa lapapuut. Sungu sieltä syy kaapuut. Takkua imaattaisi hengit siinä vain niitä. Joo. Tai siihen kaapuut. Tämä on missä liittää sitelu. Tämä on, että tässä niin mä oon missä on nopea etsipaa sieltä siinä etäisä. Nämä se juttu juuri tavoin maa vinkkelimielessä, niin älsakaa tämän asiaan, kun tämä mukaan raisissa kaaman jahtelijat, niin maa oma pissangin omus oltu. Kaamara saava niittyssään kohti, niin päätyvä on. Tää nyt on pelaksena kuin sattuu, kun takua kisannaani siuslami ennisin näin niinku eikä rannoitusena. Emä niinku elämä, kun nuisussa se liu minut tää okelittaa naani
sunga iaqqimut inuttamut lu ilaqutaanu kamalaataanu mukkaamigaatiinarai tava tamakku siinisorlu nuerall taartsaagalaarlut tavana khataatiu aliangaarmaa sorlu allaqqaataanni allaqqaataanni ivinniarlugu tamaavia tama tava tamaavim fimilernikusaguisiginnaaqillugorlu fustuulissequarluarfiginerullu irilaqanoq taasillaarnerusagakkit qanoil killorsinaanerlugu taavalu qanoi sumaqartissa naasanerlu tassangaani aatsaat ukkua siinit ini silluarpakka sumiittusaanerus ja taavalu wani mara madut nasuaarsin taavarasorlu ukkua tupilak evana sumaqartinneruunnarpara saliusoq taamaqaan sali saliu inuttaa tanna kia saliu inuttaa amma saliu inuttaa Orarsenaunga saliu inuttaa taavalu uanga inuttariaqqi taakkua inutta ataasiusissaagalerta taava okei taava wanni sorlu sinnettut piviusungittornerakinia summaqalunni ja taamatut suusissaagalerta illa immatut isuma ketersuunna ketersuutiinarnakut toqqortuunnarnakut qaasatunuani taava nakkataatigut presti punktimut killikkami illa tassami tassa palangeqaarfo atti taamatu ingerlaanassaguni suliffi qarluni taamatu nammini iminut soqutiingikkuni tassami taamatu iliinnartussaaso тэс тана синнатториуанарникусаала имат малерсорусутани гисами насаралуила ситорхайларпаасор наггасерисси такутиннагулуунниит труммерто соо жунортайла таан апуукками тесса тассункипииннарлуу таасор имат труммертут такутингкалерлуулуунни тес ама ималигалуарпаа сиутэрми труммернама нипа Ja tässä me emme ole ketjuamme tässä ne trommannat. Tämä kyllä pinnanne koko. Tämä on niinpä, että on tässä aika luoda me sohtu. Ritoa saa me sohtu. Nyt jahtoru jostain ne trommat paljon kisenne. Tänä me siis sohtu tässä ne pelsängin nämi. Okei. Sohtu trommannat tämä on jo. Okaluttaa tai mikä opettaa mitä on intentioni ja motivationi, että se on niin paljon. Ja nyt onko sama paljon? Tämä on kasvaa sikaa. Siinä on tullut sinne. Joo, se on. Tässä on ehdottu, en minun mielestäni puhuta karakteria ehdottu. Siellä on innopilu, sanno, tungatiut. Okei. On kukin Kaat fyni rasis voi tänne. Tapaamme vielä kun itse osa kumaa mitä sen gani. Fimiljan rannaa tekee on tätä. Itse illu fimiljan saa tätä on kaitsi kuin kasaati kuin. Misi liikku kysy takkeet sik nikki tässä ne. Mili taulille. Ja kun on jo se pelas näin. Eli se video on tullut kun kun siuk YouTube linkkiä tässä kenen niin puisiin on ja syyn on toisuok. Tämä oli tullut sieni. Tämä oli jo. Yeah.